Kreikan irtautuminen eurosta on edelleen mahdollista, mikäli lainaneuvotteluihin ei päästä tai ne epäonnistuvat. Tällä niin sanotulla Grexitillä olisi kovat seuraukset koko yhteiskuntaan ja jokaisen kansalaisen elämään. Näin kertoo Atenasta toimittajamme Eero Ojanperä. I've got some old drachma banknotes and coins. Why have you kept them? It's just memorabilia from 2002 when the Do you think you're going to use this again? I don't think they're going to be of any value. It's still going to be souvenirs, memorabilia. Kreikkalaisten piirongeissaan säilyttävät drachmat voivat tulla uudestaan muotiin, mutta seuraukset olisivat kammottavia. Definitely is going to be a disaster, you know, a breakdown of trade, a breakdown of relationships. You may have, you know, social unrest, because this will happen with, you know, individuals not being able to have access, you know, to their normal banking transactions. So it's going to be a mess, actually. Kreikka siirtyisi lähes omavaraistalouteen, sillä uusi rahayksikkö olisi ainakin alkuvaiheessa miltei arvoton. Samalla loputkin euron tuomasta talouskurista olisi vaarassa kadota. I'm terrified that somebody who runs the central bank in, let's say, in a period where the drachma is around, will try under political pressure to print money in an uncontrolled way. Seurauksena olisi hyperinflaatio ja tuontitavaroiden raju hinnannousu. Grexitin myötä Kreikka tulisi saattaa humanitaarisen avun piiriin, mutta miten kansalaiset itse varautuvat näin synkkiin näkymiin? Not much. I've taken some more money out of the bank, more than I would probably use or need, but not something special. Ne, joilla on vielä varaa, nostavat pankista rahaa 420 euron viikkovauhtia. Osa sijoittaa niitä arvoesineisiin ja vaikkapa kodin koneisiin. Αν έχω προετοιμαστεί και δεν το δεχτώ, μα είναι, άμα γίνει το Grexit, θα είναι κάτι τόσο τρομερό για τους Έλληνες, για όλο τον ελληνικό λαό, την ελληνική οικονομία, την ελληνική κοινωνία, που το σώστε όσο και να έχεις προετοιμαστεί, θα σε χτυπήσει το κεφάλι. Τι είδους προετοιμασία να κάνω εγώ, να τυπώσω δικά μου νομίσματα, τι είδους προετοιμασία να κάνω. Το γουστάρω. Τόσο πολύ, δηλαδή, σου λέω, να τελειώνει η υπόθεση. Δεν με ενδιαφέρει εμένα το ευρώ. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν το έχω τώρα στην τσέπη μέσα μου, λέει, δεν με ενδιαφέρει. Τουρκία.